Ja sitten palaamme Pasilaan Cryofitin tiloihin, jossa Johanna on valmis testaamaan huippukylmähoidon. Joten ei muuta kuin vaatteet nurkkaan ja actionia! Pienet. Eli sitten samalla tavalla, että kun menet sisään, niin mä ojennan sulle nämä hanskat. Niin voit ottaa kylpytakin pois ja ojentaa sen mulle tuolta yläkautta. Eli ei tarvitse missään vaiheessa alasti olla tässä näin. Ja se oli 170 senttiä. Joo, 170. Kuinka kylmä se nyt on? Eli nyt se on 47, mutta me mennään miinus 120. Joo. Joo, tosissaan teet kevyttä liikevintää, eli vähän voit nostella jalkoja. Ja koita kuitenkin pitää lihakset rentoina. Ja tuolla näkyy sulle sekuntikello sitten oikeassa yläkulmassa ja sitten alhaalla näkyy asteikko, että missä mennään. Ja nyt kun tämä on sun eka kerta, niin me laitetaan 120 miinusta. Nyt alkoi niin adrenaliinit nousee tässä. Huomaa, että tulee se vaan niin kuin... Varpaat on valmiiksi siellä, se haittaa se. Ei haittaa. Kyllä ne sit lämpee, kun sä tuut pois. No sehän on se, mitä hoidon aikana tapahtuu. Niin. Eli kun sun verenkierto lähtee hidastumaan, niin se ohjautuu tonne keskivartaloon, eli sinne sisäelimien suojaksi, jossa ne sit kerää itteensä happirikasta verta ja ravintorikasta verta. Ja se on myös se, mikä aiheuttaa ton, sen jälkeen, kun sä tuut kaapista ulos ja verenkierto lähtee vilkastumaan, niin se veri, mikä lähtee virtaamaan, niin korjaa esimerkiksi turvotusta, tulehdustiloa ja antaa energiaa. Sitten kun mä tuun kaapista ulos. Niin, sit vaan siis. Eikö tää tule ahtaan paikkaan? Mä voin nostaa sua vähän ylöspäin, jos sattuu tulee sellainen tilanne, että tuntuu ahdistavalta. Nostetaanko? No, sit saat hanskat tosta. Mä vähän nostan vielä sua ylös, niin näet sieltä vähän enemmän. Noin, sit lähtee käyntiin. Eli nythän se on 70 asteessa ja se lähtee pikkuhiljaa sieltä nousemaan. Ja mennään tosissaan koko 120 astetta. Mistä se ajan näkee, paljonko kuluu? Se on tuolla oikeassa yläkulmassa. Eli siellä näkyy tuo lämpökamera, mistä sä pystyt katsella vähän sun asteita. Eli tällä hetkellä sun ihan lämpötila on semmonen 32 astetta. Eli 150 sekuntia vielä. Siellä olisi jäljellä, eli kun sä oot puoli minuuttia nyt ollut. Sitten jos tulee tosi kylmä, niin mua ainakin auttaa se, että mä nostan kädet kokonaan ilmaan sieltä. Ja muistat vaan liikkuu, sä voit pyöriä ympyrää, katsella sitä näyttöä tai sitten jutella munkaan mukavia. Pitää varmaan hengittääkin. Joo. Sata vielä, sata. Kohta puoliväli. Onks kaikki aina sen 3 minuuttia heti alas? Ei kaikki ole aina. Elikkä mä oon itse ollut silloin, kun mä aloitin näissä käymisen, niin minuutti kerrallaan. Okay. Mua ei saanut pysyä kauempaa. Ja me sanotaankin, että kannattaa tulla pois, jos tuntuu siltä, että kipukynnys ylittyy. No reidet on aika kovat. Joo. Tai kylmät. Mut se on ihan normaali. Yleensä siis toi 3 minuuttia on turvallinen aika, siitä ei pitäisi tulla mitään paleutumia. Mutta tietysti jos on itsellä herkkä iho, eli saattaa olla vaikka kuiva, niin se voi imaista sitä kylmyyttä ja sen takia on hyvä seurata sitä omaa fiilistä. Sun lähtee nyt vika minuutti kohta käyntiin. Niin vielä minuutti? Ha? Mutta ajattele sitä hyvää oloa, mikä tän jälkeen tulee. Onko sä avannossa käynyt? Olen käynyt avannossa. Enää puoli minuuttia. Nyt on kyllä reidät semmoset, että... Haluatko tulla pois? Yritän olla loppuun asti, mutta katsotaan. Enää 13. Sitä tehtiin 10. Mä rupean jo ojentaa sulle tätä kylpytakkiin, niin helpommin se loppuaika. 1, nyt on! Sano sitten, kun saa avata oven. Ai nyt. Kiitos. Oli aika jännittävä hoito. Siinä vaiheessa, kun oli H-hetki ja piti astua kaappiin, niin huomasi, että keho alkoi oikeasti valmistautua siihen, että syke nousi ja tuli sellainen niin kuin taistelumoodi, että tästä nyt mennään. Ja sitten kun siellä ovi aukesi ja siellä on siniset valot ja tulee sitä typpikaasua, niin se on aika dramaattinen sitten mennä sinne kaappiin ja laitetaan kaapin ovi kiinni. Mutta sitten kun tottui siihen, että okei, että tässähän on pää on tämän yläpuolella ja kädet voi nostaa sinne, niin kaikki hyvin. Mutta kyllähän se kylmä oli ja 3 minuuttia on aika pitkä aika. Ja mä halusin sen kyllä olla loppuun asti, että mä en kesken luovuta, vaikka
ei siinäkään mitään ongelmaa ole, vaikka kesken tulisi pois. Et sen huomasi, että reisissä tuntui ehkä eniten, ja ne olikin aika punaiset sitten sen hoidon jälkeen. Mutta eniten tässä saa mielensä kanssa tehdä töitä. Itse käynyt avannossa useasti monta vuotta säännöllisesti, niin tämä oli vähän erilainen. Ja olisi ihan kiva katsoa, että miltä se tuntuu sitten, jos käy vaikka 5 kertaa tai 10 kertaa. Että helpottuuko se jollain lailla ja mitkä ne vaikutukset on. Tämähän on mahtavaa, että voi hoitaa uniongelmia tai mielenterveysongelmia tai reumaa, niin tällaisella. Ja hyvin nopea, 3 minuuttia, niin se on siinä. Sopii nykyihmiselle. Suosittelen.